8.30 aamulla saatiin viesti matkustaja laivalta, joka oli matkalla kohti Kantvikia. Silloin kyseisellä hetkellä Sommaröön kohdalla tämä oli havaittu suunnassa 280 pelastusliivit, jonka jälkeen selvitettiin käytettävissä olevat pelastusyksiköt ja heille annettiin käsky tälle potentiaaliselle etsintäalueelle. Sillä aikaa täällä Tikessä määritettiin mahdolliset etsintäalueet, joille nämä kahdeksan yksikköä ohjattiin. PV120, annan etsintäalueen. Etsintäkulmapiste INK6, etsintäalue 2 mailia etelään, 4 mailia länteen. Kun veneet saapuvat näille etsintäalueille, niin he tietyn kuvion mukaisesti alkoi haravoimaan tätä aluetta.